Oli se Facebooki taas mennyt muuttumaan meinaa. Tää on varmaan osalla muuttunut aikoja sitten mulla muuttumasta tänään. Tuli tämmönen uuden tapainen ja eihän tää nyt paljon muuttunut, mutta tuosta nyt lähti. Nää meni tänne suuntaan ja tonne tuli tollasta ja mitä tässä nyt onkaan sitten, että sellaista. Joo, se olisi tosiaan nyt sitten perjantai-ilta tai lauantain puolesta ollaan jo, kello on tossa 1:30 ja tosiaan tässä lähetys on valmisteltu nyt, kaikki sain justiinsa tehtyä ja tänään tuli tosiaan harrasteltua, vähän tuli purettua, voin näyttää teille purettua vähän sen täällä laitteita, eli tosiaan tuli nyt näitä PNC-liittimiä, mitä mä teille tuossa aikaisemmin sanoin, niin siinä nyt sitten on, kun näitä rasioita mulla on tämmösiä hyviä, kiitoksia Kouvolan Pasille, mulla on nää on S-ltä, mutta nää kaikki pikkurasiat täällä, ja no kaksi purkillista tuli myös tosta, ja silleen saadaan järjestykseen vähän näitä, ja löydetään paremmin näitä hommeleita ylipäätänsä täältä, niin eihän siinä mitään. Joo, tosiaan ihan mukavaa, ulkona ei saada lunta, ei vettä eikä mitään, ihan lämmin ilma, eli varmaan nollassa tai veikkaan, että ehkä vähän pakkasen puolella, mutta aika hyvin tuolta kumminkin, niin kesäviilistä mä veikkaan, että huomenna tosiaan on lähetystä, siis tänään lauantaina, ja sitten sunnuntai-iltana varmaan ehkä näillä näkymin lähden käymään Joensuussa mopolla ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Mä viimeksi kävin katsomassa sitä taloa, eli siellä asti, eli aika lailla Joensuussa, en nyt ihan Joensuussa kumminkaan, mutta että nyt sitten lähden käymään tosiaan, jos sä et salli, jos on, tänäänkin oli silleen, että jos, no mä tänään kävin, tai eilen perjantaina kävin Joensuussa, kävin myös Mäkkärissä ja silleen Big Macin syömässä, mutta että eihän sinne mitään tavaraa ole tullut, mutta että huvin vuoksi ajelee silleen, niin mikäs siinä. Laitoin tuossa herätyksiä tosiaan äskettäin soimaan, eli mulla soi täällä huomenna herätys, oho, kello 17:00. Siitä lähdetään liikenteeseen ja mennään sitten tonne 19:30, että varmasti herätään, että tällaista meininkiä tällä kertaa. Se on lauantaina 22. maaliskuuta nyt. Ja mä mietin, että varmaan alan katsomaan pakosarjaa tossa. Mulla ei nyt muutakaan. Mä oon Walking of the Dead. Mä nyt en tiedä vieläkään sitä sanoa osaa, mutta ei kai se nyt niin tarkkaa ole. Mä käytän tätä pientä kamerajalkaa tässä, jos te näette vähän paremmin. Mä en tiedä näettekö te, mutta että kokeillaan nyt. Toi putki lähtee tosta joskus, kun mä saan sen imurin tehtyä, niin Niin, hommahan hoituu sillä. Lähetys on nyt tosiaan valmisteltu ja ihan hyvää asiaa tuli. Tosiaan se maaliskuun tunti kestää nyt sitten. Kestää vielä 2 viikkoa tässä. Mä nyt lykkäsin sitten vähän eteenpäin, koska ajattelin, että ihmiset tarvii kumminkin ajankohtaisia aiheita tälleen maaliskuussa. Niin mikäs tässä nyt kellään on kiire mihkään. Laitetaan tosiaan vähän aamukahveliin ja tossa tulemaan, kun herätään huomenna, niin valmiiksi tohon ja olis tosiaan sitten tänään taas lähetystä ja lauantaina ja sitten ei mitään ihmeempiä oikeastaan, että viikonloppua taas tietellään mukavasti, ihan kiva olla taas viikonloppua, saa tehdä radiota ja säädellään rauhassa ja kaiken näköistä, että huomenna puhutaan lähetyksessä vähän kevätsiivouksista. Kevätsiivouksista puhutaan silleen vähän, että joko ne on alkanut ja kaikkea mahdollista on tulossa tosiaan. Kannattaa tulla kuuntelemaan, jos kiinnostaa vaan. Oho. Kävin tänään Nussivassa Vantaa ostamassa ja sitten meidän kaapista löytyy täältä 3 litraa, tai onhan tuolla vähän enemmänkin noita mehuja, mutta että kummiskin, eihän täällä nyt mitään ihmeellistä oikeastaan, lihapiirakoita on vielä muutama tossa ja 2 pizzaa täytyy kyllä syödä pois, ei ne vanhaksi oikeastaan vaan ihan heti mene kyllä. Sitten meillä on täällä Lidlin mehua ja kahvia löytyy, pari suklaalevyä, halppis tämmöstä, ei ole tullut vaan syötyä, kun makeita tulee niin vähän myös syyt. Sitten on näitä lahjoitus, joku muuta, mä en muista kuka tämän laittoi. Joku laittoi aikoinaan postissa tällaisen, mä en muista kuka, mutta joku laittoi ihan
se pitää laittaa testiin joskus, kun jaksetaan mättää. Ja taas on miuku repetellyt täällä. Rouvalle kelpas kyllä jonkun verran, mutta vähän nyt jäi kumminkin tosta, että semmosta. Ei mitään, hienoa, hyvää tosiaan. Viikonloppua kaikille ja koittakaa nauttia. Ei tää kauhean hyvältä jalka oo, kun tää vähän joustaa näköjään vähän liikaa tälleen. Koittakaa nautiskella ja semmosta. Ei mitään. Huomenna tosiaan lähetystä ja tällä lailla, että oikeastaan mitään kummasta. Tässä tää viikonloppu menee taas sitten ja saas nähdä kuinka käy sitten, että pääsenkö Joensuuhun mopolla sunnuntaina. Tarkoitus olisi lähteä ajelemaan tai ainakin käydä jossain vähän pidemmällä, että tehdä joku pitkä lenkki ja kuulla hyvää musaa, niin se tekee kyllä hyvää. Että raitistuu taas tässä vaudun ilmaan, kun on niin tottunut, mutta ei mitään, oikein hyvää viikonlopun jatkoa kaikille ja tulkaa huomenna kanavalle, jos kiinnostaa.